First, they go from Osaka. Tossa on niinku ensimmäinen luotijuna matka. Juoksen eli tämän rinkkakaverin kanssa tossa 20 minuuttia, koska hyvää hölkkää. Jotta ehtii hyvin hakea liput ja löytää asemaa. Ja sit löysin sellasen aussipariskunnan tosta noin. Ne on kanssa menossa ihan samaa, kaksi samaa junaa Fukuokaan täältä Osakasta. Nyt tästä lähtee homma käyntiin. Jetlagit on aika lailla hoideltu menemään. Ja eiliset seikkailut suomalaisen couchsurfing kanssa on takana ja nyt mennään.